Toi tuli tohon painiin. Toi tuli tohon länniin. Nappula. Nähty niin 13. Jee! Oliko se päällä? No mäkä. Joo! Mä otan putkeen, hei. Okei, kamera vielä päällä. Vähän putkeen tulee vielä. Hei. Tulee. Oli pois. Sit kun edes kuvannut, olisi vähän siisti fiilis varmaan. Jei! Meille kaikille teet on paloteltu alle 4. Timo Kotipoltto, Prima UG ja nää oli vasta jämäbiisit. Pilkuilkaa olkanne yli. Ja ihan vähän takatrukki toi.